Suomesta kai. Yö oli ihana, toimi se siltana, olit niin lähellä, sydämen säveltä, soikoon tää muistoksi. Rome is a top ten place. Eurooppa on huippupaikka, osa maailmaa, ja siellä kansat osaa veljilleen. Sovinnon kättä lyödä seljilleen, osansa kaikki teille saa. Roomasta suuntasin, tähteni kiillotin pohjoista päin. Sveitsissä aamulla, Saksan D-markalla kahvia sain. Päivä kun valkeni, soi radio Hampuri, minusta Helsinkiin osa vain palaisi, soikoon tää muistoksi. Rome is a top ten place. Eurooppa on huippupaikka, osa maailmaa, ja siellä kansat osaa veljilleen. Sovinnon kättä lyödä seljilleen, osansa kaikki teinä saa. Eurooppa on huippupaikka, osa maailmaa, ja siellä kansat osaa veljilleen. Sovinnon kättä lyödä seljilleen, osansa kaikki teinä saa. Iskelmien ääräittäin toivotellaan kaikki kuuntelijat oikein lämpimästi mukaan. Studiossa Liisa Hellevi ja Erkki Rantanen ja tänäänkin meidän taiteilijavieras. Paljon toivottu taiteilijavieras ja onhan tästä jo vähän mennytkin aikaa viimeisestä haastattelusta, missä olemme olleet näissä samoissa merkeissä. Ja musiikkipuolikin on muuttunut jo taas siitä, mitä viimeksi soittelimme teille ja mistä juttelimme. Ja täällä nyt kaikki tunnistittekin kyllä jo laulajan tästä Eurooppa-laulusta, mitä saitte jo kuulla. Joten pitemmittä puheitta, taiteilija vieras, tervetuloa Reijo Roivas. Kiitos, kiitos. Taas on mennyt, vierähtänyt se aika ja Reijo on tehnyt taas uusia lauluja. No en tiedä kuinka paljon on uusia lauluja sinne kotiin syntynyt, mutta kyllä niitä siellä varmasti on, mutta näistä lauluistakin meillä riittää puhumista, mitä nyt saatte kuulla, hyvät kuuntelijat. Olette saaneet kuulla näitä lauluja jo, hyvät kuuntelijat, monta kertaa ja paljon sieltä on toiveita tullut ja hyvää palautetta aina meidän ohjelmistamme kuin myös näistä Reijon tekemistä lauluista, niin sävellyksistä kuin sanoituksista ja onhan täällä sitten muidenkin säveltämää ja sanoittamaa musiikkia mukana, mutta tämä oli nyt molemmat sävel kuin sanatkin Reijon ja Reijo, ennen kuin lähdetään taas näihin, niin mitä tämä Eurooppa-laulu, mitä tästä kertoisit vähän? Tässä on hiukan tottakin niin sanossa. Mä kiertelin silloin Eurooppa-autolla ja laitin paperille ylös. Sävel alkoi soimaan ja tämän kappale lähetettiin Eurovisio-kilpailuunkin. Mä olin sen itse kotona tehnyt omilla laitteilla yksinään soittanut ja se oli semmoinen ei mitenkään valmis studiohomma, että ei sieltä koskaan mitään palautetta tullut ja nyt se on aina ollut harmittanut niin hirveästi, kun se on jäänyt kesken, että ei sitä ole tehty valmiiksi.
tapasin Ari Hakulisen ja hän neuvoi Jouni Lehtoselle menemään ja kävin esittämässä sen kappaleen sitten hänelle sillä omalla taltioinnalla. Ja hän piti sitä heti ja sanoi, että tehdään vaan. Tässä on paljon hyvää aineista ja näin tämä lähti niin kuin liikkeelle sitten, että saatiin tämä Eurooppa tehtyä valmiiksi. Silloin kun sitä Eurooppaa kiertelit, niin oliko se ihan sellainen lomamatka vai työmatka vai mitä se matka piti sisällään? Kyllä tämä oli ihan lomamatka vanhan poikakaverin kanssa. Ihan oltiin silloin 15-16, kun tavattiin ensimmäisen kerran ja ollaan edelleen parhaita poikakavereita. Niin hänen kanssa ihan kahdestaan kierrettiin. Oliko se 17 eri maata? Silloin oli vielä, se oli vuonna 87, niin silloin oli vielä tämä Neuvostoliitto voimissaan. Ja Interblokin maissa oli vähän erilaista meininkiä silloin, että oli ihan kiva nähdä sitä Itäblokkiakin silloin. Varmasti ihan mielenkiintoinen matka kokonaisuudessaan, että varmasti antoi paljon kuitenkin. Aina se matkailu kuitenkin avartaa ja sanotaan, että se aina antaa jotakin uutta kuitenkin. Kyllä, kyllä. Näin on. No tosiaan ja sitten se Eurooppa, että vähän se sieltä sai niin kuin ehkä sellaista pientä alkua ja se jäi sinne kotiin ja onneksi se on nyt laitettu valmiiksi ja se on nyt täällä ja se on nyt äänitteellä ja täällä tosiaan Pasi Ketola soittaa saksofonia ja Jussi Ahonen bassossa ja Jouni Lehtonen, hänelle kuuluu sitten piano, rummut ynnä muut ja myöskin sitten sovitus ja laulupuoli hoituu sitten todella meidän taiteilijavieraalta eli Reijo Roivas, niin kuin kaikki laulupuoli on tässä meidän taiteilijavieraan laulamaan ja hyvin monta on Reijo säveltämään ja sanottamaan, mutta on sitten muidenkin tekemää. Ja jos vähän lyhyemmästi mennään polttomerkkiin, niin siinä on sitten sinun sävellys, mutta Jukka Saarisen sanat. Ja miten se polttomerkki sitten, mistä se sitten kulkeutui Jukka Saariselle tai miten päin? Tekikö Jukka ensin sanat ja senä sävellyksen vai miten päin? Ei, kyllä mä tein sävellyksen ja sanat ensin, mutta mä en niitä sanoja saanut sitten. Kauheasti mulla oli sanoja tietokoneella ja ei niistä saanut järkevää yhteen kuuluvaisuutta. Ja VP-lehdollekin mä otin yhteyttä sitten. Hän sanoi, että kyllä hän voi jotain vähän jossain solmukohdassa auttaa, mutta ei hän voi ilmaiseksi niin kamalasti tehdä. Ja sitten on Jouni, kun tunsi tämän Jukka Saarisen, niin hän sanoi, että lähetetään ne sanat ja tämä sävel nyt sitten, kun mulla oli se itse soitettuna se sävelä ja nuotit, niin lähetetään se Jukalle. Ja sieltä tulikin kahden viikon päästä sitten kahteen kappaleen teksti. Ja olisi vielä lisääkin annettu tekstejä, vaikka ei ole kappalettakaan. Jukka on kyllä sellainen sananikkari, että häneltä niitä syntyy kyllä niitä sanoituksia. Ja monelle on niitä sanoituksia tehnyt. Ja tähän kohtaan olet myös maininnutkin tähän polttomerkkiin, että tämä on valssi, jota olen säveltänyt 80-luvulta asti. Ja olen siinä käyttänyt soinnutusta taitojeni mukaan. Ja tällä levyllä soittaa Ari Hakulinen, kontrabasso, Erkki Välillä huilu, Marko Valtonen haitari, Teemu Mastovaara sello, Jaakko Mattelmäki viulu ja sovituksen ja editoinnin ja pieno rummut ja ynnä muut kaikki on tehnyt tämä Jouni Lehtonen ja sanat on sitten Jukka Saarisen ja ei mitään muuta kuin mennään tällä eteenpäin. Tyyntyvät tuulet, myrsky on jo mennyt. Lintujen laulusta kuulet sen nyt. Tunne on herkin, mieli tahtoo paljon. Sielussa polttomerkin jälki on. Suurimmat haavat saadaan itse tehden, nöyrimmät.
pienimmät haaveensa saavat vain sen. Tunne on herkin, mieli tahto paljon, sielussa polttomerkin jälki. Että kerran suojaan nostit ja että mä riitän näin vaan. Tunne on herkin, mieli tahtoo paljon, sielussa polttomerkin jälki. Kun lapsi leikkii elon alussa, niin kasettini kelaa salossa. Kuljeskellen, syljeskellen, potkiskellen, mietiskellen, ehtoopuolta, elon suolla, vaihe kerrallaan. Ensimmäiseksi alkaa muisti mennä. Uudet jutut eivät enää lennä. Lääkärikin kysyi multa, koska loppui muisti sulta. Mitä vastasin, kun enää mitään muistanut? Toiseksi kun kertoo samat jutut, harmenee mun joukostani tutut. Tietokone pitää olla muistilla ja ohjelmilla. Taskussa summerikin saisi muistuttaa. Alussa, niin kasettini kelaa salossa. Kuljeskellen, syljeskellen, potkiskellen, mietiskellen, ehtoopuolta, elon suolla, vaihe kerrallaan. Kolmanneksi muisti teki temput, ravintolasta kun sain mä lemput. Paineet sen kasvaa mulla, napit taitaa auki olla, kaverien ilmeet kertoo auki jääneet on. Neljänneksi muisti alkaa jättää, napit ovat kiinni eikä hättää. Paineita ei oo nyt mulla, muistikin on kasetilla, hauskaa ollut on. Ja on kai vieläkin. Is
Askelmina raitassa taiteilijavieraana Reijo Roivas. Peräjälkeen kuunneltiin ensin polttomerkki ja sen jälkeen kasetti Aivo. Ennen kuin taas sitten Reijon kanssa jutellaan, niin teille kuuntelijat vielä mainitsen tästä Eurooppa-laulusta, kun tässä kerroin nämä levyllä olevat soittajat, niin myöskin sieltä pitää mainita. Totta kai jäi taustalaulusta mainitsematta Petra Lehtonen on siellä mukana taustalaulussa tässä Eurooppa-laulussa. En tosiaan sitä täältä huomannut, kun katselin näitä lauluja, mutta tuli kuitenkin tässä vaiheessa huomattua. Ja kasetti Aivo oli tässä myöskin sävelijäsanat Reijo Roivaksen tekemää. Ja silloin muistan, kun Reijo tämän kanssa ensimmäisen kerran tuli, silloin vuonna 2014. Siitä on muuten niin paljon aikaa. En millään olisi uskonut, että se aika niin nopeasti mennyt. Niin silloin vähän huvittuneen ajattelin, että minkähän se kasetti Aivosta, että mistä sellainen laulu on syntynyt. Mutta kyllä se ihan todenperäisestä laulustakin oli kyllä syntynyt. Ja tässä Reijokin kyllä mainitsee, että kasetti Aivo on itseni keksimä sana. Nyt löytyy sanalle uusia käyttötarkoituksia, esimerkiksi kasetti, joka voidaan vaihtaa ihmisen päähän, aivoihin. Aika kyllä sellainen asia, että ihme kyllä, että mistä sen Reijon päähän tällainenkin on mieleen tullut. Tai varmaan se ajatus kyllä lähti, niin kuin Reijo kerroitkin, että miten se ajatus on lähtenyt. Voit kertoa sen kyllä vieläkin. Niin se on lähtenyt siitä, että ihmisen aivossa tahtoo pyöriä samat asiat. Niin. Ja niitä sitten aina toistellaan ja varsinkin silloin, kun mä näin sanat tein, niin isäni aina toisti samoja asioita. Vaikka mä sanoin, että tämä on nyt 17 kertaa, kun sä kerrot tämän jutun, niin ei se auttanut mitään. Hän aina kertoisi vaan sen saman jutun ja hymyili kertoessaan. Se oli pakko kuunnella loppuun asti. Et samat asiat pyörii päässä koko ajan. Ja siitä tämä kasettiaivo-nimi tuli, että kasetti pyörii niin kuin siellä aivoissa. Kyllä, ja vaikka se ei ole mitenkään, se ei ole sillä tavalla, se ei ole leikin asia, eikä se ole sellainen huvittava asia. Se on silloin, puhutaan ihan vakavassa muodossa siitä asiasta, kun se sattuu omalle kohdalle tai omaisille tai omaan perheen. Tai vaikkapa ei tarvitse välttämättä oma perhekään, ihan ystäville, kenelle hyvänsä, niin se on ikävä asia. Se on todellista totta, että sellainen silloin, kun se muisti menee, niin se todella menee ja sitä kertoo kyllä sitä sama asia vaikka kuinka monta kertaa ja itse huomaamatta sitä, mutta se on kyllä sellainen, että itse kullekin se saattaa tulla ja kenelle tulee ja kanssa ihmisille ja sitä on paljon. Näin se menee. Että se on kyllä sellainen, mutta siitä on lähtenyt tämä laulu ja tähän on sovituksen ja taustan tehnyt Matti Hiekkalinna. Ja mainittakoon teille kuuntelijat, että te, jotka tuolla tietokoneen ääressä pysyttelette ja teille on tuttua muun muassa YouTubessa oleskelu ja kuuntelu sieltä, niin tätä on sieltä YouTubesta jo muun muassa kuunneltu ja katseltu ainakin 1500 kertaa. Ja tässä vaiheessa, kun tätä ohjelmaa nyt kuuntelette, niin voi olla jo enemmänkin ja varmasti onkin enemmän. Eihän se tähän pysähdy, mutta kuitenkin. Ja jos nyt tämä kasettiävy jätetään tähän ja ajatellaan, että mennään tästä eteenpäin ja Raikkaus länsituuleen on tämä, mikä lähtee soimaan. Ja tähän on myöskin Reijo maininnut, että tämä on tehty syksyn sävel kilpailuun 1982 ja sovituksen on tehnyt Matti Puurtinen ja myös soittanut tähän pianoa ja Antti Kujanpää soittaa bassoa ja Erkki Välillä saksofonia ja rummuissa Pauli Ruka, Koski ja Riitta Karjalaisen sanat. Miten tämä Riitta Karjalainen on tähän sinun sanottajaksi löytynyt? Tämä löytyy ihan Turun Sanoman Ekstran nuorten palstalta. Että siihen aikaan tuli aina luettua niitä nuorten kirjoituksia ja tämä oli niin hyvä, että mä menin sitten niin soittiin meidän pianoon ja tapailin niitä sanoja ja syntyi tämmöinen melodia ja esitin sen sitten Matti Puurtisella ja hän sanoi, että tässä on ihmeen kivoja ideoita soinnutuksessa, että ei hänelle olisi tullut mieleen tämmöistä soinnutushommaa, että hän oli valmis sovittamaan sen. Tämä Raikkaus länsituulen kappale, niin tämä oli silloin 82 syksyn sävelkilpailussa. Ja siellä oli tämmöinen puolueeton tuomari,
kuuluisuus kuin Rauno Lehtinen. Ja hän arvosti tätä sävellystä antaen täydet pinnat silloin mun sävellyksellä. Noin muut ei sit niinku oikein sitä niin kauheasti noterannut, kun siellä vaihdettiin toinen toistensa kappaleita ja annettiin pistettä toinen toisilleen. Oli silloin tuomarina jo. Niin, kyllä, kyllä. Ja kyllähän se sinulta ne soinutukset käy. Sinähän olet soittanut hyvänen aikaa, ammattimuusikko, soittanut vaikka kuinka paljon tilaisuuksissa, vaikka minkälaisissa perhejuhlissa ja tansseissa ja ravintoloissa. Ja niitä soittajia vuosia on kertynyt jo tähän mennessä aikaa paljon ja paikkoja aika monta. Että kyllähän se sinulta nyt käy ne. Kävisi kyllä sovituspuolikin, mutta sinä vähän vähättelet niitä omia taitojasi, vaikka kyllä se sovituspuolikin sinulta kyllä taittuisi ja sopisi. Kyllä. Kyllä. Raikkaus länsi. Lämmittelee, pomppa meitä jälleen yhdistää, suora
homppa soi ja tuntea sen saa, kuinka Pekko heilahtaa. Iskelmien Raitassa täällä olemme ja taiteilija vieraana Reijo Roivas. Ja tässä saatiin kuulla peräjälkeen, niin kuin ensin sanoinkin, tämä Raikkaus länsituulen. Ja sen jälkeen oli sellainen laulu kuin Oi mikä vauhtia lento. Ja tässä sitten Reijo on kertonutkin tässä puheen aikanakin, että hän on säveltänyt tämä kappaleen vuonna 2015. Ja sanoituksen tähän on Jukka Saarinen tehnyt ja Reijon oma sävellys, ja tässä levyllä soittivat sellaiset kuin Erkki Välilä, klarinetti, Marko Valtonen, haitari, Jussi Ahonen, basso, Jouni Lehtoselle kuuluu sitten kitaran soitto, pianon soitto ynnä muuta, mitä siinä sitten on, ja myös tietenkin sitten tämä sovituspuoli. Ja ennen kuin mennään seuraavaan lauluun, niin Reijo Roivas, vähän tästä aikaa mukavasti sopii sinullekin tämän, että oi mikä vauhtia lento. No joo, tässä kivasti kerrotaan tönkköjalasta ja jaloista. Ja niin. Tällä kappalalla on tarkoitus saada vähän niin kuin vauhtia vielä elämään. Että. Ja palautetta on tullut ihan kivasti, että sitä sanontosta ainakin on kehuttu, kun se ei ole mun itse tekemä. Niin. Niin, mutta kuitenkin sävellys on sinun. Ja jos sinun ajatellaan tämän musiikin, kaiken tämän musiikin lisäksi, niin kyllä sitä vauhtia sinullakin päivittäin riittää, että ei sinne kotiin, sinne keinutuoliin ei kyllä aikaa ole jäädä istumiseen. No ei ole kyllä, että välillä tuntuu, että 24 tuntia on niin kuin liian pieni määrä tunteja vuorokaudessa. Niin. Olisi kivampi, kun olisi vähän enemmän niitä, mutta pitäisi kyllä osata vauhtiankin hidastaa jossain vaiheessa. Sen olen kyllä huomannut, että vauhtia on sinulla, että voin teille kuuntelijat kertoa, että usein kun Reijoa ollaan tänne pyydetty tänne ohjelmaan, niin on siinä monta kertaa aina vähän jouduttu niitä päiviä selvittelemään, että miten se aika tänne studiolle saadaan niin kuin sopivaksi, että aina on Reijo jonnekin päin menossa. Ja nyt on sitten tulossa sellainen kuin Uinu poikani vain, sävellys ja sanoitus on nyt poikkeus näihin lauluihin, niin kuin sanoinkin, että melkein täällä on enimmäkseen Reijon omia sävellyksiä, kuin tietenkin myöskin omia sanoituksia ollut, mutta tässä on molemmat Jukka Kuoppamäen. Ja vähän Reijo kertoo varmasti tästä Jukka Kuoppamäen tästä laulusta, mutta minä voin kertoa nämä, että tällä levyllä on sellaiset soittajat. Nyt muuttuu vähän soittajiakin. Täällä on pianistissa sellainen kuin Janusz Kuszczynski. En ihan tarkkaan tiedä. Tässä on Reijo maininnut, että puolalaissyntyinen. Jos siellä Janusz kuuntelet, niin
älä nyt sitten ole vihainen, että miten sinun tämän nimesi sanoin, kun en ihan tarkalleen tiedä, mutta kuitenkin sen tiedän, että hyvä pianisti olet kuitenkin ja tällä levyllä soitat. Jorma Tapio on saksofonissa ja myös ammattimuusikoita kaikki tässä ovat olleet ihan alusta tänne lauluihin loppuun asti. Kaikki ovat erittäin hienoja ammattimuusikoita. Sitten täällä Jukka Rojola rummuissa ja Matti Hiekkalinna on bassossa ja hoitaa myöskin sovituksen. Ja muutamalla sanalla, Reijo, ennen kuin tämä lähtee soimaan, niin Jukka Kuoppamäestä, olet tavannut hänet ihan henkilökohtaisesti. Tapasin hänet, hän oli konsertti Turussa ja hän jakoi niitä omia levyjään siinä sitten nimikirjoituksellaan. Ja mä olin jonossa mukana ja ojensinkin oman levyni sitten hänelle ja mä sanoin, että mä kirjoitan tähän mun nimikirjoituksen, kun mä annan tämän levyn sinulle. Ja mä olen säästänyt aikana Jukka Kuoppamäkeä, ei hän varmaan oikein kunnolla osannut yhdistää siinä, että ihmetteli vaan ja naureskeli. Ja niin. Mä sit, siellä on tää sun raita tässä CD:llä nyt sitten valmiin, kun me oltiin saatu sovituslupa siihen aikoinaan ja kaikkea, että ollaan yhteydessä oltu. Ja tämä olikin ihan kiva kokemus. Ja ihme kyllä, että sen jälkeen, kun mä seurasin YouTubessa, kun mä annan tämän levy, niin siellä tuli aika monta kertaa, sitä kuunneltiin sen jälkeen. Että kyllä hän oli jollakin kertonut, tai oliko hän itse sitten kuunnellut sitä sovitusta YouTubesta, että... Niin, voi olla. Ja totta kai sen uskon, että itsekin varmaan kuunteli ja varmasti hän sitten kertoi sen asian vielä eteenpäinkin, että siinä mielessä niin, varmaan hyvin tyytyväisin mielin otti itse kuitenkin vastaan tämän ja oli sillä tavalla hyvin tyytyväinen, kuitenkin iloinen siitä. Niin ja kyllä tämä on kuitenkin yritetty tosiaan ammattilaisten kanssa tehdä ja kaikilla tavalla on mun mielestä hyvin tehty sovitus. Että... Kyllä. Kyllä, ja ei mitään, nyt me saadaan kuulla sitä tässä. Taistelun melskeistä kaikuja kuulen, soi poljetun huuto. Laulussa tuulen, nään liekkien loimun ja punaisen taivaan ja maan. Silmien pienten pohjalla tuskaa, yö jokainen uutta pelkoa mustaa. Mut vääryyden valta ei voittoa saa milloinkaan. Poikani vain. Luonasi on rakkain vain. Kotkana pilvien päälle mä kiidän, maan äärestä ääreen tuulena liidän. Nään tomun ja tuhkan ja tuskissain huutavan maan. Auringon peittävän pilvien mä huomaan, nään merien kuolevan jokien kuonaan. Mut toivoa huomiseen heittää et saa kuitenkaan. Ja haasteeni heitän, sut siipeni suojaan myrskyltä peitän. Nään vihan ja nänän ja punaisen taivaan ja maan. Silmien pienten pohjalla tuskaa, yö jokainen uutta pelkoa mustaa. Mut vääryyden valta ei voittoa saa milloinkaan.
sydämestäni vain. Luonasi on rakkain pain, kuin on nyt poikani vain. Oi maa, luonto ja taivaan.
lämmön saat aikaan, mikä sen jäähdyttää kaiken kauniintään. Taakse varjon jään ja pääni painan, mua kuulethan. Oi isä, jossa jostain näet mielettömät kilpailevat kasvot. Pääni painan, mua kuulethan. Oi isä, jossa jostain näet mielettömät kilpailevat kasvot. On yksi niistä, joka ei usko mihinkään. Oi isä, jossa jostain näet mielettömät kilpailevat kasvot. On yksi niistä, joka ei usko mihinkään. Iskelmien ääräaitassa täällä olemme saaneet kuulla taiteilijavieraan Reijo Roivaksen tekemää musiikkia laulamaa äänit. Teeltä, mikä on tässä minun kädessäni, mistä kerron sitten, kunhan ensin taas teille kerron näistä, mitä saitte kuulla. Tässä jo mainitsin tämän Uinu poikani vain laulun, mutta sen jälkeen tuli sellainen laulu kuin Menomeno tyttö, minkä on Reijo Roivas tehnyt 1982. Reijon oma sävellys kuin myös sanoituskin ja levyllä soittavat tämä samainen pianisti Janusz Kuszczynski ja Matti Hiekkalinna, basso ja sovitus. Rudolf Pelis on kitarassa, Jorma Tapio saksofonia, Pauli Rukakoski on rummuissa. Ja sen jälkeen tuli laulu nimeltään Pintaliitäjän rukous. Tämä on taltioitu 1983 ja tässä levyllä soittavat samaiset tämä pianisti Janusz Kuszczynski, Jorma Tapio saksofoni, Jukka Rojola rummuissa ja Matti Hiekkalinna, basso ja sovitus. Ja nyt voin kertoa sitten, ennen kuin lähtee täältä äänitteeltä, illan viimeinen valssi, mutta ei se tarkoita sitä, että meidän täällä ohjelmassa vielä ei tule tämä illan viimeinen valssi tähän. Tämän jälkeen tulee vielä musiikkia ja puhetta, mutta tähän mennessä sitten, kun tämä lähtee soimaan, niin on nämä 9 laulua äänitteeltä. Reijo Roivas, Oi mikä vauhtia lentoja. Täällä on hieno tämä levyn kansikuva Suomen joutsen ja sitten on tämä Reijo, tämä taiteilija tässä hienossa komeudessaan ja hieno Reijon kädilläkki tässä sitten, joka on tässä kuvassa mukana. Erittäin hieno on tämä levyn kansi ja hieno on kauttaaltaan tämä sisällys, nämä laulut, mitä nyt olette saaneet kuulla, jo 8. ja 9. lähtee soimaan aivan kohta puolin. Ja CD on 2015. Illan vien viimeisen valssiin, kätes on mun kädelläni. Askeleet yhtyivät onneen, jo silloin kun sinun hiuksesi näin. Tiedät kai luokseni pyydän,
aiheeni yhteinen on. Rakkaus kahden on, toisin on mahdoton, luoja sen luonut on, tienet kai sen. Yksinkö kuljen, en vierelleen tule sen matkamme yhteiseen. Jo silloin, kun sinun suudelman saan, tunnet kai luoksesi pyydän. Aiheeni täyttävä on, rakkaus kahden on, toisin on mahdoton. Luoja sen luonut on, tiedät kai sen. Yhdessä tanssien illan vien viimeiseen valssiin näin suudelleen. Sen tanssien illan vien viimeisen valssin näin suudelleen. Ola bla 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 bla. Joka vei mun sydämen, mä tytän sen ulosmeen. Joka vei mun sydämen, oli puistossa puu ja taivaalla kuu. Mä näen vain jäätön rullautuu. Tyn vyyni, on vyyni, tyn vyyni, on vyyni. Tyn vyyni, on vyyni, on vyyni, tyn vyyni, on vyyni. Rakas, ikävä on mulla,
silmiksesi, silmiä toisien. Hetkeksi löydän vierelläsi, siivillä muistojen. Kuitenkin herää, haaveista herää, vaadita herää. Tarja toinen ei koskaan paikallesi, astu mun sydämeen. Tarja sinä rakas, ikävä on mulla, siellä missä olet. Sinne tahdon tulla, rakkaan vierelleen vain tahtoisin. Tarja onko sili? Tarja toinen ei koskaan paikallesi, astu mun sydämeen. Tarja sinä rakas, mikä on mulla, siellä missä olen, sinne tahdon tulla, rakkaan vierelleen vain tahtoisin. Tarja onko sinni? Nyt saatiin kuulla livemusiikkia täällä Iskelmien aarreaitassa ja Reijo Roivas tässä laulajana, kuin myös nyt saatiin sitten kuulla, että Reijo oli myöskin täällä soittamassakin näissä lauluissa. Tässä saatiin kuulla ensin tämä Tutti Frutti, äänitetty 1980-1981 Airistolla ovat silloin pojat olleet soittamassa. Ja tässä soittajat ovat Johannes Lahti on basso, Uri Seera on rummut ja taustalaulu, ja Reijo Roivas Hammond urut laulu ja myös hoitelee äänityksen. Ja sen jälkeen oli sitten Tarja. Tässä oli eri kokoonpano ja tämä live-laulanta oli taltioutu häistä Piikkiön Pontelasta 1983. Tässä soittaa Velhot yhtye. Ja sen aikaiseen Velhot yhtyeeseen ovat kuuluneet Reijo Roivas, totta kai sitten Hammon urut ja laulupuolta hoitelemassa, Harri Lindström, kitara ja taustalaulu, Kai Kivikoski, basso ja taustalaulu ja Reijo Suomalainen, rummut. Ja tämä on taltioutu Kelan nauhurilla. Siellä keikkapaikoilla niin otitte sieltä talteen sitten näitä ohjelmia. Kyllä, mulla oli aika hyvä Yamahan niitä parhaita dekkejä, mitä silloin oli, kasettidekkejä, niin se oli melkein joka ilta päällä ja, niin. Ja no, sitten on jotain näitä hyvin onnistuneita kappaleita, missä ei ole paljon mokia, niin niitä sitten on kerätty ja digitalisoitu, että niinpä. Otettu talteen niin kuin pysyvästi. Kyllä. Se on hieno asia, että niitä on taltioitu silloin ja nyt me saamme nauttia niistä myös näissä ohjelmissa, vaikka tässä nyt on tämä 9 laulua ensin tullut täältä äänitteeltä 2016, mitä tässä jo kerroin. Ja nyt nämä loput on tässä tämän ohjelman loppupuoli tätä live-musiikkia ja ei muuta kuin me lopettelemme tähän live-musiikkiin ja kop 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 rakas. Kop, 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 avaa hakas. Voidaan lisätä siihen. Eli täältä Piikkiön Pontelassa olevasta häätilaisuudesta vuonna 1983, jossa nämä Velhot ovat olleet silloin keikoilla. Siellä keikkapaikalla ja Reijo Roivas hoitelee sitten tämän Hammond-soiton ja myöskin
urut, Hammond urut soiton ja myöskin laulupuolen. Harri Lindström on kitarassa ja taustalaulussa, Kai Kivikoski on bassossa ja taustalaulussa ja Reijo Suomalainen rummuissa. Ja tämä on tosiaan sitä Kela-nauhuri-aikaa. Kela-nauhurilla on tämä taltioitu sitten sieltä. Ja näin on, hyvät kuuntelijat, tämä Iskelmien aarraita ollut tänään tämän kuuloinen, jossa Reijo Roivas on ollut taiteilija vieraana. Ja meidän työmme jatkuu, niin jatkuu Reijo Roivaksen työ musiikissa, monenlaisessa musiikissa ja varmasti näissä samoissa merkeissä me olemme vielä Reijon kanssa toisenkin ja kolmannenkin ja useammankin kerran, mutta näin tällä kertaa, eikä muuta kuin Reijo Roivas, kaunis ja lämmin kiitos ja jatketaan taas seuraavalla kertaa. Näin tehdään jo. Ja kiitos teille kuuntelijat. Ava rakas, kop, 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 ava hakas. Tyttö aitaan kun sulkeutuu, oven taakse poika jo kulkeutuu. Kuuluu kop, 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 ava rakas, sinne mä tahtoisin. En tuota romantiikkaa, koskaan kaupungissa kokeassa. Yksi aita on ainoastaan. Jossa minua odilla tuotit tämän talon väin, on yö ainoa äin. Ja aina kesällä saan käydä mä aitassa. Kop, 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 ava rakas. Kop, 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 ava hakas. Tyttö aitaan kun sulkeutuu, oven taakse poika jo kulkeutuu. Kuuluu kop, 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 ava rakas. Sinne mä tahtoisin myös tietää isäntä sen, että vävy olen sopivainen. Vaikka joskus se kartanolta onkin ajavinaan pois, vaan tuotin tämän talon väin, on yö ainoa. Sormuksien lähellä tiedän sen. Kop, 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 ava rakas. Kop, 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 ava hakas. Tyttö aittaan kun sulkeutuu, oven taakse poika jo kulkeutuu. Kuuluu kop, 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 ava rakas. No sinne mä tahtoisin, en tuota romantiikkaa. No koskaan kaupungissa kokeassa, yksi aita on ainoastaan, jossa minua odillaan. Muutin tämän talon väin, on yö ainoa äin, ja aina kesällä saan käydä mä aitassa. Kop, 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 ava rakas. Tyttö aittaan kun sulkeutuu, oven taakse poika jo kulkeutuu. Kuuluu kop, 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 ava rakas, no sinne mä tahtoisin.